Pohja nostaa palloa ylöspäin. Aho. Juunasonen heittää heti sinne lastikalle pystyy. Ensimmäinen veto tulee! Ja se tulee siinä! Ja kotijoukkue lähtee pienelle karkumatkalle. Koskinen. Hyvä käyttö siihen. Oi, oi! Ja näin tulee nopea kuitti Jokelalta. Tää on väliin. 11-13. Sitten Ruokosten pohja. Aho. Ja kanttiveto lähtee! Ja sinne menee! Sieltä jalkojen juuresta ja näin vierailijat menee. 2-1 johtoon, 1-2 johtoon. Ruokolainen menee suoraan sinne Aaltosen syliin, sitä sitten levittää toiselle puolelle. Lunanen pääsee siihen, Lieminen pääsee siihen väliin. Sitten lähdetään toiseen suuntaan. Lintula, hyvä heitto siihen keskustaan. Järvisen jalkatorjunta, mutta... Varkaiselta takaa tullaan. Koljonen. Koskinen, Salomaa, syvyyttä, Ruokolainen. Ja Koljonen menee sieltä. Ruokolainen tulee väkisin läpi, mutta Koskinen tässä välissä. Ruunason ei saa väliin. Sitten Koljonen. Ajaa sitään! Ja pistää pallon maaliin! Ja siinä ei Koljonen... Ruokolainen pallo. Ja lähtee nostamaan. Pelaa lastikalle. Lastikka sinne kulmaan. Alkki lähtee sinne perään kulmalla. Alkki taistelee tämä pallo ja sitten siellä on laidat vaan venystä. Juunason lastikalle! Ja jai, mikä veto! Ja kotijoukkue 2-4. Kapperiksi sitten lähtee Ruokolainen. Katsokaapa tässä, Juunason tarjoilee. Varka ja nyt tulee. Ai se kilahtaa tolppa. Ja näin! Katsokaa mitä Kuusisto tekee sillä aikaa, kun minä ihmettelen hidastusta. Välittömästi pois ja Sipronen tilalle. Lastikka, Sipronen, Juunason. Ja hyvä käyttö siellä! Ja Timo Juhansson kaventaa. Ajassa 51.03. Ja kolmas kerta.